They say love is a beautiful thing. It should be so pure, and I'm sure for some that'll all work out. Yeah, but you and me better when we settle up. Things get crazy and dust kicks up. Kenen idea oli tulla tänne kaatosateeseen? Sun. No siksi sitä ei lasketa. Tää on ihan hirveä ilma. Tiedätkö, tää on rakeita! Kato, tuossa on jääpalo! No niin, no meidän piti mennä niihin juhliin meidän kaverilla, mutta tuonne nyt mennään. No mennään! Astun! Salassalat! Ja tää on rakeita! Mun jalat! Missä oikeesti ne juhlat nyt oli? En mä muista. Hei, näköjään sade laantuu. Joo, mutta rakeita tulee yhä. Oi, ihan kuin golfpalloja satais. Ihan totta. Joo, ja täällä on ihan älyttömän kylmää. Hei, mennään tonne päin. Muistelen, että ne oli tuolla päin. Joo, toivottavasti onkin. Tämä on ihan mahtava ilma juhlille, nimittäin toivottavasti ne ei ole ulkojuhlat. Totta! Kiva! Tuolla ukkostaakin tuolla kaukana ukka. Sitä ei kuulu. No, ajattele pahempia juttuja. Miten sä aiot ton ylittää? En mä kokeilen. Täällä Snicker asuu. Mennään. Nämä bileet on ihan parhautta. Sen sä sanoitkin jo. Wahaa! Katsokaa tyypit. Hei tytöt, juhlien aihe kyllä oli tosi siistit bileet, ei märät eläimet. No tosi hauskaa. Niinpä, ajattelin miten paljon tuolla sataa tuolla ulkona. Me uhrattiin meidän Turkki yhteen bileiden takia. Ja nyt näiden on pakko olla hyvät bileet, koska muuten mun nyrkki singahtaa sun naamaan. Okei, menkää vaan.